Huomio! Tämä video sisältää äärimmäisen isoja spoilereita Ninjagon toiselle kaudelle, audio- ja Arkane-sarjaan, tarkemmin sanottuna ensimmäisen kauden jaksoihin 3 ja 9. Suosittelen ehdottomasti katsomaan sarjat ensin, sillä ne on aivan mahtavia. Haluan myös huomauttaa, että klipit saattavat sisältää hurjaa sisältöä, sillä Arkanen ikäraja on Netflixissä 16. He pettivät sinut! Isä, mä pysäytän sut vaikka väkisin! Tässä ei ole kyse vaan meistä, vaan siitä, mikä on oikein! Etkö ymmärrä? En koskaan tee oikein! Minussa virtaava pahuus ei koskaan katoa! Se on saastuttanut kehoni kaikki solut, luita ja lihaksia myöten! Olen Lordi Garmadon! Kohtalo vei minun perheeni! Ja saan sen takaisin vain, jos teen koko maailmasta oman kuvani! Sitten me näemme samoin ja tunnemme samoin! Ei ole myöhäistä! Sinä teit valintasi ja minä tein omani! Ei! Garmatron lämpenee. Laukaisua. 20. Lämpenee! Olisit voinut varoittaa minua tästä!